tuli, vesi, tuuli, maa ja tyhjyys. Viisi elämän peruselementtiä, josta kauan sitten syntyi kirjo. Kohtalon kirjo. Ennustukseen on kirjoitettu. Valitun kohtala on opastaa kirja takaisin. Mutta tämä kirja... Tämä on hänen tarinansa. Kohtalo valitsee yhden. Vuosisatojen seikkailu alkaa. Ja te olette... Henry. Henry Lilqvist. Ryssiltä löytyi tämmönen. Pyhitä menneet ja auta meitä. Olet pappi. Ainoa meistä, joka osaa lukea. Eihän tää ole Venäjä. Mitä sille pitäisi tehdä? Tämä paikka on kirottu. Minä sanoin, että tänne ei ole tulemista. Pimeys nousee. Kuuntele tarkkaan. Kyseessä on universumin turvallisuus. Aika on vähän. Älä miehen vene. Täällä tarvitaan kuulemma huonesiivoja. Nykypäivänä nopeat syövät hitaat. Tänä syksynä... Väärä kaupunki! Poista! Kertaus... Liikkeelle! On... Opintojen... Äiti. Lukeminen kannattaa aina. Kohtalon kirja. Tulossa videona ja DVD:nä. Ei heikkohermoisille.